Tänään mä teen slaimia. Mä näytän mihin sä tarvitset. Sä tarvitset veitsen, millä sä leikkaat. Sitten tämmösen, missä sä katot. Sitten sä tarvitset liimoja. Sitten ehkä sun pitää leikata nää. Sitten tää. Laitat vaan kaikki sinne. Tää on yksi. Kannattaa ottaa hiukka, koska sillä sitten siitä on kanssa sekoittelee näitä vaan näin. Tää on jo niinku tälleen slimy. Kohta pitäisi olla valmista. Joo, tää on tosi vaikeeta. Mut siitä voit kans tehdä tälleen. Siitä tulee vähän nopeammin. Sitten näillä, jotka on sun kädessä, niille ei kannata tehdä niinku pestä niitä, vaan niistäkin voi tehdä vielä slimea, jos se jää. Nyt sun pitäisi olla tämmöstä slimea. Sitten nyt pitäisi saada joku auttamaan sua. Elikkä nyt sä tarvitset jotain esim. Kaveria tai isiä tai äitiä tai sun isoveliä kaapimaan veitsellä sun kädestä noi slimeit. Tai mitkä onkaan. Tehdään kotittavaa. Tässä on mitään hätää vaan kun tekee, ottaa noin pois. Okei. Tän verran pitäisi ainakin saada. Ja sitten sen jälkeen, jos sä haluat vielä leikkiä sen, niin leikki. Koska sit seuraavaksi mennään pesee kädet. Sitten kun sä oot tehnyt tän, sä oot mennyt keittiöön. Mistä sä saat vettä kun keittiöstä tän vessasta. Sitten ihan vaan vähän sen tonne. Tästä noin. Vitkutetaan. Ja vähän pitää koskea siinä. Et se niinku lähtee tonne kolmas. Symmonokliton. Nyt pitää taas pistää käsi. Oi vitsi.
sitten noin 15.